Mun nimi on Paulus Arajuuri. Elikkä kuulokkeet. Mega tärkeä tavera mulle. Musiikki luo hetkiä ja sitä tunnelmaa. Tää on mun 26-vuotissynttäreiltä. Kun mä näen tän pallon, niin mulle ei tuu mieleen jalkapallo. Mulle tulee mieleen se, että on saanut kokee ihan uskomattoman onnellisia hetkiä. Muumimuki. Mä en suostu mun aamukahvei ainakaan kotona juomaan mistään muusta kuin muumimukista. Sandaalit. On kesä ja voi vaan kävellä ulos ovesta, mihin tahansa on lähdössä. Se ei vaadi paljon, ne voi vaan sujauttaa jalkaa. Valkoinen teepaita, trendit muuttuu ja ajat muuttuu ja paksu valkoinen teepaita, niin se kyllä niinku se vaan toimii aina. Satiinilakanat. Silloin kun on rauha ja hyvä olla ja ei ole stressiä, niin silloin mä nukun tosi hyvin, mutta kyllä se niinku enemmän vaihtelee. Tommoset laadukkaat satiinilakanat, niin ujuma. Weekender-laukku. Ruskea nahkanen, tyylikäs, tonkokoinen kassi on semmonen, mikä niinku tosi usein lähtee himaan. Hajuvesi. Rakas mummi on ostanut mulle monena jouluna. Mitä pitäisi käydä hieroa aika vähän näin. Rento, charmikas ja semmonen jotenkin vähän mut silti pehmeä. Levysoitin. Jotenkin se vaan se musiikki kuulostaa vähän paremmalta, kun sitä kuuntelee videollista. Se fiilis, kun sitä saa käännellä ja Huhpeen pelipaita. Varmistettiin ensimmäinen kisapaikka ja meidän kaikkien pitkäaikainen unelma päästä kisoihin ja tuo niin uskomattoman paljon itselle rakkaita muistoja mieleen. Oliko se siinä?